Tää kuvaa jo. Rip renga. Vedä niin pitkälle kun sä saat. Tää ei vetää tolleen. Ei siis sun pysty aloittaa tolleen. Miten vitus? Ei siis osaa. Vittu paska! Etkä kuvaa vieläkin. Joo. Niin sulla on 5 minuuttia kuvausaikaa. Ui kaasut. No niin viddu. Nyt kun se kääntyy, lähtee rengasalta. Onko pokkaa käänty? No niin. Hyvä sisu! Kato puumaa. Ei vittu! Ei vittu! Meniks paskaks? Ei tainnut mennä. Ei toi haarukka ainakaan kierros oo. Miten meni noin niinku omasta mielestä? Vedäpä takas vielä. Ei se vääntynyt. Miten meni noin niinku omasta mielestä? Ihan hyvin. Ja. Mun ilme oli vaan silleen, voi vittu. Jätkä mä lentää sarvien yli. Jätkä vetää sarvien yli. Jätkä voi vittu vetää sarvien yli, saatana.